Jätepoliittinen ohjelma on melko hyvin laadittu, suuret linjat on kohdallaan ja se on ihan okei, mutta kouvolalaisesta näkökulmasta siinä on 3 epäselvyyttä. Nämä voi olla jonkun mielestä pieniä asioita, mutta mulle nämä vähän niin kuin hyppäs silmään. Ohjelman voi hyväksyä, mikäli näihin mustiin aukkoihin saadaan tulenkestävää täytettä. Yksi ohjelman tavoitteista on ruokahävikin puolittaminen. Miksi Kouvola tekee kasvisruokakokeilun, jossa liha ja maito puolitetaan, mutta kasvisruokaa tarjotaan jokaisella aterialla kaikille? Kouvolan kokeilu käynnistyi maaliskuun alussa ja kesti toukokuun loppuun. Kokeilun aikana luonnollisesti hävikki lisääntyi. 50% kasvisruuasta meni roskiin. Ja jokainen maalaiserille varustettu ihminen olisi pitänyt ymmärtää se. Sitä tulee paljon. Miksi näin vastuuton kokeilu tehtiin kouvolalaisten lasten ja nuorten hyvinvoinnin kustannuksella, vaikka jätepoliittisessa ohjelmassa tavoitteeksi on asetettu ruokahävikin puolittaminen, ei kaksinkertaistaminen? Tätä surkeaa kokeilua ei tällä hetkellä jatketa. Tyttö kertoi näin ja tarkisti ruokalistosta, että nyt siellä on ruokalistat aika hyvin kohdallaan. Mutta tämä ihminen, keltä me sai näitä prosentteja, niin se ei tiennyt, että mennäänkö se vielä uudestaan. Että ei ole ilmeisesti päätöstä tullut, että oliko tämä oikeasti surkea vai äänestääkö täällä uudestaan vai kuka sen päättää. Tämä ihminen ei tiennyt sitä, kenen kanssa tästä asiasta juttelin. Mutta jos Kouvola jatkaa, niin kysymys on, että eikö Kouvola ota ruokahävikin puolittamisen tosissaan ja tarjoa lapsille sellaista, mistä hävikkiä syntyy vain vähän. Ellei ota, sen vaade pitää poistaa ohjelmasta. Ohjelmassa halutaan edistää vähäpäästöisiä kuljetusmuotoja. Päästöillä tarkoitetaan ilmeisesti sitä, mitä pakoputkista tulee ulos. Onko tarkoitus vähentää pakokaasusta häkää, pienhiukkasia ja typen oksideja, jotka ovat myrkyllisiä ja oikeasti vaarallisia? Ne on saasteita. Vai keskitytäänkö vain hiilidioksidin vähentämiseen? Sehän on siis hajuton, mauton ja väritön kaasu, mistä ei ole mitään vaaraa eikä haittaa kenellekään. Kasvien ja yleensä elämän kannalta se on korvaamatonta. Mutta sitäkö tässä on vain tarkoitus kytätä ja vähentää? 3. epäselvyys liittyy siihen, että jätelautakunnan 9 jäsenkunnasta Kouvola kuuluu siihen vähemmistöön, joka on liittynyt kulttiin nimeltä Hinku-verkosto. Sen tavoitteena on hiilineutraalisuus 2030.